Ja tervetuloa katsomaan NES-modausvideota. Elikkä nyt on niin onnellisesti, että minä omistan useampia 8-bittisiä NES-konsoleita. Ja tässä niistä yksi. Tää on huonokuntoisin ja onkin oiva kohde sitten modausprojektille. Tää on mun ensimmäinen tämän tyyppinen projekti, joten joudun katsomaan aika paljon YouTubea ja lueskelemaan netistä, miten hommia tehdään, mutta eiköhän sitä päästä liikkeelle. Suunnitelma on semmonen, että kuori tulee punaisella, tähän tulee ikkuna, jossa on sitten ledit näkyy sieltä takaa, ja tämä pohjaosa on sitten musta, eli punamusta. Ne on mun värit, niistä mä tykkään, niin sellaista haetaan. No, mitä sitten tarvitaan? Käydään nopeasti läpi vähän, millä mennään. Spraymaali, punainen ja on täällä mustaakin. Voi lakkaakin halutessaan ostaa, jos haluaa sitten lakkailla kiiltävämmäksi tai matammaksi väriä, mutta niillä on kiva maalailla pihamaalla. Ja sitten työkaluista, niin meillä on pieni meisseli, siellä on vähän pienempiä osia, jotka pitää ottaa. Iso meisseli, ristipäinen, jolla saadaan takaportti levälleen, eli täältä Nessi auki. Aina tarvitaan sivuleikkurit, hyvälaatuiset semmoset. Sitten meillä on kuumaliimapistooli, maksaa varmaan jonkun 5-10 euroa. Tää on Biltemasta, en muista hintaa, tää on ollut käyttämättömänä mulla tuolla, mutta miehet tarvii miesten juttuja, niin kuumaliimapistooli on pitänyt sitten jossain vaiheessa ostaa. Sitten on hankittu kolvi, tää on uusi. Tällä on jo tehty yksi projekti, eli se puhelinprojekti, josta löytyy video. Ja tää maksoi 16 euroa plus oliko 4-3 euroa, noin alle 20 kärkisarja mukaan tuli verkkokaupasta. Ja tässä on hyvä huomata, että kun tässä on kolville tämä teline, monesti saattaa nyypi ostaa, niin kuin minäkin teen, niin kolvi, jossa oli pelkkä tämä kolviosa ja sitten johto, jolloin se pyöri sitten pöydällä vaikka miten. Ja niinhän me ei haluta, kun siinä on monta sataa astetta tässä kädessä, että se pyörii siellä sarjakuvalehtien seassa. Vaan tässä on hyvä teline, on-off-nappi, että näkee, onko se päällä ja säädettävä virta. Manuaalikin tuli mukana, erittäin hyvä sinne, joitakin pikkutipsejä kolvin huoltoon ja hoitamiseen. Suosittelen tämän ostamista ensikertalaiselle. Sitten meillä on pieno sporakone. Tämä oli vähän kalliimpi. Einhell-merkkinen oli pärjännyt arvosteluissa. Siellä oli Remel taisi olla paras, mutta tämä pääsi hyvin lähelle sitä ja oli hinnaltaan vähän huokeampi. Tämä maksoi 50. Ja tässä tuli valtava läjää erinäköisiä laikkoja, poria, hiontasysteemejä mukana ja semmoinen teline, jossa tämä voidaan ripustaa näin, ja tästä sitten johdolla menee. Katsotaan sitä myöhemmin, sellainen kynäosio, jolloin pystytään tarkemmin tekemään. Tällä sitten sahataan, porataan se reikä tähän. Mahdollisesti tehdään jotain koristekuviointia. Who knows? Who knows, mihin tämä kone vielä pystyy? Ja johtoo. Oululan SP-elektroniikka oli se, mistä minä tätä hain. Saa varmaan kaikista elektroniikkaliikkeistä, jos ei suoraa pakista löydy. Ja sitä tarvitaan siihen, että saadaan ledinauhaa kiinnitettyä tuonne sisälle. Tämä on kirkasta ledinauhaa. Ja muistaakseni kestää vähän enemmän potkua. Tässä on kaikki tarvittava mukana. Eli töpätään vaan plussa ja miinus oikeaan paikkaan tuolta sisältä, niin valot syttyy. Ei tarvi sen kummempaa. Ja M3-merkkistä tarraa siellä on takana, että tarra kiinnityksellä menee tänne pohjaan sitten. Ja erittäin tärkeä asia. Pieni laatikko, johon saa irrotetut ruuit ynnä muut talteen, että ne ei sitten häviä ja pyöri siellä muiden tavaroiden joukossa työkalupakissa. Nyt ensimmäinen asia, mitä lähdetään tekemään, on tietenkin, että testataan tämän Nessin toimintakunto. Käynnistyykö pelit, näkyykö kuva ja muuta. Mä oon tehnyt sen jo etukäteen
ja seuraava pätkä tuleekin siitä, mutta tässä on pieniä ongelmia. Testataan se ja sitten lähdetään puhistamaan se ja katsoa, että miten voitaisiin se konnektori, se liitin täällä sisällä, mihin peli kiinnittyy, niin vähän sitä tuunata parempaan kuosiin vuosikymmenten jälkeen. Mennäänpä eteenpäin. No niin, tämä on kertaalleen käytetty auki ja laitettu takaisin kiinni. Nyt sitten vähän testaillaan neljällä eri kasetilla, että kokeillaan vaikka 5 kertaa, että miten lähtee peli päälle, että nähdään vähän mikä se kunto on. Taustaajatushan tässä on se, että voidaan sitten verrata. Turtles ei suostu toimimaan, tuolta resettiä. Voidaan sitten verrata, kun ollaan puhistettu sekä pelikasetit tuolla puhistusaineella ja sitten keitetty tuo itse adapteri, niin voidaan verrata, että lähteekö ne pelit yhtään paremmin päälle. No niin, onnistumisprosentti ei ollut ihan kaikista huonoin. Itse asiassa tämä toimi paremmin kuin ennen sitä, kun mä purin ja laitoin tuon takaisin läjään. Ehkä siinä vaikutti jopa se, että kun käytti sen liittimen, mihin tuo pelikasetti tulee kiinni, tai moduuli, niin irti, niin se jo paransi tilannetta. Eikä siinä, lähdetäpä katselemaan eteenpäin, mitä seuraavaksi. Varmaan köökkihommia ja puhisteluhommia. Eli nyt on ruuit poistettu, laitettu talteen ja päästään nostamaan tätä peliä pois. Tästähän on ohjainten paikat jo otettu aikaisemmin, mutta katsotaan. Eli täältä vaan kaikki ruuit pois. Ottakaa valokuvia siinä vaiheessa, kun puratte. Jos ette ole varmoja siitä, että muistatte mikä menee mihin, niin mäkin tein. Helpottaa sitten takaisin laittamista. Ja lähdetään nostamaan, näin se nousee. Ja kansi, tämä osa lähtee tietenkin pois. Tässä on tää lukitussysteemi. Laitetaan se talteen. Täällä on itse adapteri. Ja se me saadaan. Hetkinen, täällä oli vielä tää peltiosa, mikä meinas unohtua. Eli tää jumittaa täältä pikkasen, siellä on semmonen pieni puristus, niin sen saa ihan kun ottaa vaan tosta. No! Missä se on? Täällä on virtajohto vielä kiinni. Laitteet tykkää, kun niitä kopeloidaan joskus vähän voimallakin. Miten minä? No niin, tämä nyt helpottaa merkittävästi. Sitten nätisti tuosta, missä ei ole johtoja hirvittävästi kiinni. Pientä vetoa siihen. Näin. Ja nyt meillä on sitten tämä irti ja piirilevy itsessään irti ja sitten me irrotetaan adapteri. Näin. Ja tää on nyt se mitä me lähdetään käsittelemään. Elikkä peli tulee kiinni tähän, tämä tulee kiinni piirilevy. Tässä ei ole mitään elektroniikkaa, mutta varovainen täytyy olla, ettei pinnit mene rikki. Ja mitä me tälle tehdään? Internet on neuvonut, että tää keitetään. No niin, nyt vesi kiehuu. Se ei ole ihan täysillä vielä, mutta en mä usko, että sen tarvii ollakaan. Semmoisia vihjeitä ne sanoo, että 5 minuuttia ja sen jälkeen otetaan pelikasetti ja käytetään sitä sisään ulos adapterista, että saadaan sitä likaa sieltä pois. Elikkä vähän tuommoista mekaanista hinkkausta. Kuuman veden pitäisi irrottaa sitä likaa, löysentää sen otetta pinneistä, jolloin se sitten lähtee helpommin. Toki me tehdään vielä muutama muukin temppu tämän suhteen. Mut sitten ei muuta kuin mulla on tämmönen sihvilä. Lasketaan adapteri sen kanssa tänne ja näin. Ja katsotaan kellosta aikaa. 5 minuuttia. Sitten kasettia näytetään ja keitetään vielä toiset 5 minuuttia.
Näin on 5 minuuttia kulunut. Otetaan adapteri jäähylle. Ja tää oli sitten se pelipuoli, missä on niin sanotusti alapinnassa nuo pinnit. Eli lähdetäänpä tekemään tätä tutun monotonista hommaa. Sitä vähän tökyä hellaan ja mennään toiset 5 minuuttia. No niin, nyt adapteri on kuivunut ja lähdetään vielä tekemään sille temppuja, eli puhistellaan sitä tämmöisellä contact cleaner aineella. Tämä Vaxo 785 SP elektroniikasta hankittuna. Ja ajattelin ensin, että puhistellaan tämä peli ja siinä saa olla sitten sitä cleaneria mukana ja sitä sitten hinkutellaan vielä erikseen tänne. Eli lähdetäänpä rohkeasti vaan tekemään. Suojakorkki pois. Jonkun verran sitä tulee sieltä ja sitten näytetään vähän topsia. Haju on hyvä, teollisuuden haju. Siitä tunnistaa, että ollaan tekemässä oikeita töitä. Näin. Kyllä sieltä jotakin tarttuu. Ja tämän pitäisi kuulemma auttaa pelin toimivuuteen kanssa, jos on ongelmia, niin pelin voi puhistaa tällä viisiin. Nyt sitä puhdistusainetta on tuolla sisälläkin, mutta se ei haittaa, se on alkoholipitoista lienee ja kuivahtaa nopeasti ja tarkoitettu tämmösiä hommia. Sitten me laitetaan puhdistusainetta vähän tännekin. Noin. Ja hinkutetaan vähän lisää. Alright, nyt me uskotaan, että tästä on käsitelty riittävästi. Jotkut ihmiset nostaa näitä pinnejä täältä pienellä koukulla tai meisselillä, pikkasen ylemmässä, sanovat, että pitää olla varovainen, että se ei mene se pinni rikki. Ja yksi juttu on sellainen, että voi laittaa luottokorttiin vähän jotakin käärettä ympärille ja sitä sitten varovasti liuuttaa täällä välissä, jolloin tapahtuu kans mekaanista hankausta ja puhistamista. Mä en nyt lähde niitä tekemään, koska ei se nyt ihan katastrofaalinen ollut se tilanne, kun tuota Nessiä testattiin. Eli tämä saattaa hyvinkin riittää. Jos ei se riitä, niin sittenhän pinni asiaan. Mutta nyt me lyödään Nessi läjään ja tehdään sama testi uudestaan. Katsotaan, auttako tämä. Ja lähdetään tekemään taas sama 5 kertaa per peli. Tuo häiriö tuossa alussa johtuu televisiosta eikä itse konsolista, eli televisio vähän hakee, että mitä sieltä tulee. Oliko siinä 5? Ja sitten viimeinen. Turkallisesti sanoi, että kyllä. 20/20 noin, jos en mennyt sekaisin laskussa missään kohtaa. Eli selkeästi joku tässä auttoi. Ehkä keittäminen ja puhistelu yhteisvoimin. Jotkut sanoo, että sekin auttaa, kun tämä aukaistaan ja laitetaan takaisin yhteen. Eli siellä vähän osat pääsee liikahtamaan, niin tapahtuu taikoja. En tiedä siitä. Mutta hyvä, että toimii. Nyt voidaan siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Eli seuraavassa osassa sitten otetaan ja lähdetään vähän leikkaamaan reikää ja tekemään maalaushommia. Kiitoksia. Hei hei.